Morjesta vaan kaikille, se on Oliver Tubettaa taas täällä, ja tänään mä reagoin yhden tubettajan tekemään videon, missä se sanoo mun YouTube-kanavan nimen 1000 kertaa, ja laita tälle videolle tykkäys ja tilaa kanava, mennään kuitenkin suoraan tän videon pariin. No niin, eli kohta reagoidaan tähän videoon, ja respekti Patulle, että on jaksanut sanoa mun YouTube-kanavan nimen 1000 kertaa. Ja jos haluat nähdä tämän videon ilman, että mä reagoin, niin linkki on tuolla kuvauksessa tähän videoon. Ja pitemmittä puheitta, eiköhän me mennä katsoa tää video. No niin, siellä on selkeästikin musiikit heti alkuun. Ja siellä on heti mun kanava, kyllä. Ja tilaako se? Tilattu, kyllä se tilas. Jep, jep. Ai että. Näin sunkin pitää tehdä, eli tilaa mun kanava. Se on aika kuva, kun YouTube-kanavan kuva. Selkeästikin joku musiikki tulee. Tehdään musiikki. Noni. Kunnon musiikki. Sieltä lähtee. Okei, siinä oli nyt sellainen outo alku. No niin, kohta lähtee haaste käyntiin. Ja tekee tämän jutun. Ja sitten meillä on aika. Ja sitten se aika näkyy jossain tuolla kulmassa ehkä. No niin, eli aikakin näkyy. Ja ei se jaksanut laittaa aikaa, okei. No eikä siinä mitään. Sanon siis 1000 kertaa. Katsotaan silti tää. Niin, meillä on Popcat. Mä en huijaa. Popcatia käytetään näköjään. Tää on mun toinen katsottu. Aloitetaan tällä jutulla, ja me laitetaan aika lähtemään. Ja aika lähtee käyntiin. N-Y-T nyt. Noin. Sieltä sitten lähtee. Oliver Tubettaa, Oliver Tubettaa koko ajan. Aika kuluu, katsotaan, että kauankohan aikaa tällä menee sanoa tää 1000 kertaa Oliver Tubettaa. Aika kova kyllä. 1000 sieltä. Ihan oikeesti, niin kuin huomaatte. On vähän enemmänkin kuin siinä on kyllä enemmän kuin 1000. Enemmän vielä kuin 1000. Kova oli kyllä oikeesti. Kova suoritus. Huhhuh. 18 minuuttia ja 31 sekuntia on mennyt sanoa mun kanavan nimi 1000 kertaa. Siis mitä? Niinkin lyhyessä ajassa, että ei siinä nyt kauaa mennyt. Aika hyvä. Mut tosiaan joo. Kiitos kun katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit. Tää video oli varmaan vähän lyhyempi tällä kertaa. Mutta ei kai siinä mitään. Nähdään seuraavan videon parissa. Se oli Oliver ja se olisi moi moi.